Nyt hyppää. Woo! Helposti meni. Hieno! Woo! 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 Tosta jo! Eero tulee! Äkkiä laita kun se tulee tänne! Ei, ching chang, val bang bang, Onks nää samalla? Jako paskaa, jako vai. En. Hurjaa. Sä ravaat tasan niin pitkään kuin mä haluan. On herkkä poika. Ai vittu. Tosi fail. Mulla on akillesjäite. Tule nyt sitten päpä. Jos sä nyt vaan tulisit. Yritän. No tule nyt Meri. Oletko? Hui! Törmäillään. Joo. Tästä muuten tulee äänivideo.